niin, käypäpäs täällä tehtaan myymälässä. Kahvi, jaha! Morjesta päivää! Täällähän se Olli on. Mitä isäntä? Olli on työn touhussa. Miltä perhokurssi vaikuttaa? Ihan hyvältä, että ei siinä mitään. Että eilen tuli tosiaan ensimmäinen kalaaja. No niin. Perhovehkeen sieltä ylös ja siitä se lähtee. Siitä se lähtee ja kyllä mä kahtoin sun otteita, pääsin kuvaamaan sitä touhua, niin ei ihan synnynnäinen kalastaja. Joo, kyllä se siitä alkaa pikkuhiljaa. Eikö mä kahtoin, kun sä oot aika levoton kaveri muuten, että sä paikallaan pysy, mutta siinä kun sä heitit, niin joka heitto näytti, että sä niin kuin ajatuksella heitit, ootit sen uiton loppuun asti ja ahti palkitsi. Niin, kyllä se ottaa olla, että se tuo kalastus pitää minut sillä lailla rauhallisena. No kyllä mä... Se on se lääke siihen. Mä toivon, mä oon mainittu, että se on Suomen halvin masennuslääke ja... Jos nuoriso tai nuorison vanhemmat ymmärtäisi sen, että pistäisi kaikki taskurahat kalavehkeisiin, niin niille ei ole isänä isona sitten rahaa tupakkiin ja huumeisiin. Niin kyllä. Kun kaiken sijoittaa kalavehkeisiin. Että. Meillä on tosiaan tässä... Siellä on häslinkiä. On, meillä on niin kaupan uudelleen rakennus käynnissä, kun meillä on 29. päivä lauantaina 4. niin Merikarvianjoen avajaistapahtuma. Joo. Niin yritetään pistää samalla meidän... Niin kevätkausi pamahtaa kunnolla käyntiin, niin pistetään kauppa siihen kuosiin, että täällä sitten asiakkaat viihtyy, löytyy sitä tavaraa ja on kaikki esillä, mitä me myyvään. Kyllä. Myyvään, että se iso tapahtuma, niin me on totta kai Eumerilla panostettu siihen, mutta Merikarvian kunta ja sitten tämä kalakierros siinä mukana ja siellähän on ihan älytön touhu. Meillä on yhden päivän poistomyymälä, välillä on semmosia vanhoja tuotteita, mitä me poistetaan, niin niitä löytyy yhden päivän aikana poistomyymälästä. Siellä on hei Palsanmäen huutokauppakeisari huutokauppa, siellä on ilman pohjamyyntihintaa niin myyvää uusi alumiinivene, siellä on spesiaaliauto, siellä on tämmöinen Snowdogin moottorireki, voi karvallakin päässä päästellä menemään. Siellä on Ursuitin pelastuspuku, Deeperin kaikuluotainta, siellä on Merikarvian kunta huutokauppaa oman saaren viikoksi käyttöön, missä on mökki ja viimeisen päälle systeemit. Sitä kannattaa ainakin. Ja julkiskalakisa. Joo. Mehän kutsutaan Pottu sut ensi vuonna sitten. Ensi vuonna Merikarvia jokipäivät 2018, niin silloin on teemana, että pottukoira on siellä sitten julkiskalakisassa. Joo. Ja vielä kerkeet yhden vuoden reenata. Kyllä. Nyt oli niin kova tunku julkiskalakisaa, että sinne meni paikat täyteen. Siellä on huutokauppakeisariston Markku, siellä on Tuiskusen Jari Pohjoisen pallonpuolisko yksi kovimpia kalamiehiä ja kauheasti touhuja tohinaa. Ja Euroopan suurin jättiakvaario. Kyllä. Siellähän me esitellään sitten kuinka vieheet uimia on messuilla oltu sillä altaan kanssa. Mutta kyllä tässä touhua riittää. Meinaa päivät olla pitkiä ja yöt lyhkäisiä. Ja sittenhän oli tosiaan niin kahden viikon päästä, niin mikäs meillä on sitten? Hei, kahden viikon päästä mä sain kutsun tosiaan niin Kuopio erään messuille. Se on siinä toukokuun heti ensimmäisellä viikonloppuna ja siellä olisi tarkoitus sitten kameran takana seisovan kaverin kanssa niin esitellä spintupeja, Mikado jikejä, Airflown perhovälineitä ja pitää mukava messuviikonloppu. Se on aina hieno lähteä Itä-Suomeen. Siellä on lepposta ja lupsakkaa kansaa ja ne ymmärtää luonnossa liikkumisen päälle. Siellä ymmärretään raitti-ilman merkitys ja mahtavaa lähteä Itä-Suomeen käymään. Joo ja Olli sitten niin Olli saapa sitten korkata niin tuon runnilla niin Kiurujoen, minun takapihalla. Niin Olli käpi ja Olli on luvannut syödä siellä sitten hapan silakkatakki. Se on panoksena, että jos Olli ei saa kuhha, niin joutuu sen hapan silakka. No se sanotaan näin, että kiitos kutsusta, että jos vaan messureissun aikana aikaa jää, niin käydään testaamassa sinun kalapaikkaa. Ja eihän se mies eikä mikään, joka ei haastetta vastaa ota, niin. Että ei puhuta kuhasta, mutta jos en minä saa mitään kalaa niin. Sen päivän aikana, niin kyllä me hapansilakkapurkki avataan ja maistetaan, miltä se suolakala maistuu. Niin, kyllä. Kyllä voi. Mä haasteen vastaanotan. Nää voi ihan tehdä. Mitäs niitä Olli nyt, niin katsotteko vähän niitä sitten niitä uutuuksia nyt, mitä tullaan nyt esimerkiksi eräämme sulle sitten näitä uusia... No uutuuksia. Uutuuksia, että... Uutuuksia tällä keväällä tosiaan, niin... Snake Daily, eli spintupe, missä on karvaa tämä etuosa, ja sitten tämmöinen vaihettava pyrstö. Joo. Niitä kerropa nyt... Olli sitä pyrstöstä enemmän, kun niitä siitä on tullut aika paljon kyselyitä. Mä otan tosta Otapa sieltä se malli. Mallin. Niin mistä materiaalista? Tähän ihmisiä kiinnostaa, että onko se niinku kumista, me hajioko se helposti? Ei hajoa, eli tää on kestävää vinyyliä.
tämä pikkasen venyy, mutta sitä ei kannata venytellä, että se, tämä muoto saattaa kärsiä siitä, mutta se kestää sen hauen puremisen. Ja tota, sitten näissä, on näissä snakeissä niin tämmöinen lukko, pikalukko, missä voi sitten vaihtaa erivärisiä pyrstöjä, että näitä sitten tulee myyntiin irtonaisina näitä pyrstöjä. Kyllä, voi sitten itse rakentaa. Kyllä vain. No sitten Four-Way, se otetaan totta kai Kuopion mukaan. Ja nyt on toimitettu sitten kauppoihin. Tämä on tämä meidän uusi malli, missä tämä pääosa on irrotettava. Eli tämä voidaan sitoa siimaan niin kuin normaali spintupe ja antaa tämän pään olla kiinni. Tai sitten nypätään tämä pää irti. Kun tämä lähtee viehen laskemaan, niin tämä paino menee eeltä karkuun. Ja sitten tämä kevyt perhorunko, se laskittelee houkuttelevasti siellä perässä. Ja ai että kun kala lopsahtaa kiinni. Kyllä. Sitten sitä voidaan tehdä sillä, että pistetään metrin siimanpätkä. Ja tämä lukitaan kiinteästi tämä pää tänne taakse, tai niin kuin etupuolelle, niin silloin se toimii painona, mikä on alempana, ja perho sitten kelluu siellä vähän ylempänä. Ja varsinkin viileen veden aikaan, niin se on ihan ääretön yhdistelmä, se tarvii sen rauhallisen uinnin. Mutta näitä tosiaan... Eli 4-way, 4 eri tyyli. Kyllä, 4-way ja tota, helpompi. Ja 4-way ja sitten tuota, snake-tailit, niin... Ne löytyy kanssa nyt sitten tämän reisun jälkeen niin Onekerin verkkokaupasta, että minä otan sieltä satsin mukaan niitä. Kyllä. Vien tuolle liikkeelle myyntiin ja tuota, sieltä sopivat sitten tilailemaan näitä uutuustuotteita. Kyllä vain, ja no nämäkin lähtee messuille, eli meidän uudet hupparit. Joo. Sieltä löytyy tota pitkähihasta kalastuspaitaa. Ja siinä tota, se on mukava päällä. Se on muuten hyvän tuntunen päällä tämä. Ja kyllä se. Ja huppari on kanssa se on, ja se ei ole liian paksu, että se kesälläkin pystyy, että tämä ei semmoinen paksu metiikki. Kyllä vain, pystyy kesällä, ja sitten se on takialla mukava semmoinen lisälämmike. Kyllä. No sitten toi, no totta kai, Jiki arsenaali lähtee messuille mukaan, ja Deeperin kaikuluotaimet, ja tota, sitten varmaan, siis tässä on niin paljon tätä tavaraa, että ei sitä aina itsekään muista, mutta messujen se pääjuttu on, että pidetään hauskaa, kerrotaan kalastuksesta, otetaan junnut huomioon ja senioreja myöten kaikki. Ja tota, yritetään pitää mukavat messut. Kyllä, ja siellä on sitten uittoallas, missä näytetään ja uitetaan viehet. Ja... Kyllä, uittoallas pyritään saamaan, jos ei sitten tuo erityiskielto, että sinne ei saa niin, vesiä tuua. Mutta kaikki me teemme, että saataisiin sitten näyttää ihan oikeasti, että millain viehet siellä vedessä sitten uiskentelee. Ja tota, sitä vetää ihan tämmönen ujomies hiljaisekkö, mä en tiedä mitä mä sulle sanoisin, kysy nyt jotain. Joo, eihän tässä tämä, voi jää vähän katsoa tätä myymälätä vielä tästä, niin. No se on vähän sekainen tää vielä, että me justiin, meillä on talvella kauppa on niinku seisokissa, meillä on tukkukauppa talvella se pääjuttu, ja nyt sitten varustellaan ensi viikon loppuun varten tää kauppa näyttämään siltä, että täällä on vähän hyllyt keskeneräisiä. Mutta pistetään sillä tavalla, että kun ensi viikonloppuna Medikarvia jokipäivä pärähtää käyntiin, niin tänne kauppaan tulee, niin yritetään tehdä siihen malliin, että asiakas sanoo, että vau, onpas niin kyllä, teillä tavaraa. Kyllä. Eikö se ollut näin sitten, että Snowdogki, niin sitä pitäisi kesällä ajamaan, jolla minä eilen huomasin, että tuolla ajettiin semmoisella, siellä oli semmoinen kärri perässä. Joo, Snowdogkiin tosiaan, sehän kulkee kesät sekä talvet, niin nyt on tehty semmoinen kärryrunko, mihin voidaan päälle laittaa se talvella käytettävä pulukka. Mm. Eli ei tarvi ostaa mitään lisävarusteita, mutta kun se kärryrunko, pulukka päälle ja sitten menokset. Snowdogkihan kulkee kesät sekä talvet, että siellä ei ole semmoisia moottorikelkän liukuja, mikä tarvisi lunta jäähdytykseen, vaan siellä on tämmöiset rullat niin kuin panssarivaunussa. Ja silloin on kiva päästää. Kesälläkin voi pistää karvalakin päähän, näyttää ja sairaan hyvältä. Kyllä. Joo, ei tässä tämän kummoisempi pitää täällä Ollin kanssa suunnitella. Ja tota, haluatko Olli sanoa vielä viimeiset terveiset ennen messuja katsojille? Että... No hei, semmoiset terveiset, jos sua yhtään arjessa ahdistaa, niin jos ei sulla ole jo kalavehkeitä, niin hanki sellaiset. Kaikille kalavehkeille, mitä meidän kautta tulee, niin me annetaan 100% saalistakuu. Tarkoittaa sitä, kun viehe on laitettu siimaa, ensimmäinen heitto, jos ei heti nappaa, niin jatketaan takuuta niin kauan, että nappaa. Mutta mielelle se tekee hyvää. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.